Heippa! Täällä Jelna LPS ja mä vaihdoin Iloisen apinan kanssa. Elikkä mä nyt vähän kerron siitä. Ja se on muuten 100% luotettava. Niin. Ja mä nyt näytän mitä se lähetti ja mitä mä lähetin sille. Nämä on siis tosi ihania, mitkä mä sain siltä, koska mä keräilen kaloja. Ja mä voisin nyt näyttää sen kirjeen. Eli tää on sen kirje. Tällainen. Ja voitais lukea noi kysymykset. Eli ekaksi lempipetsi. Ja se on tää mun juontaja. Ja toka kysymys mun arvokkain petsi. Ja kaikki on sama arvoisia aika lailla, että mulla ei oo. Kolmas kysymys. Inhokkipetsi. Se on tää, koska tää on tosi outo tällainen bakkeripetsi. Mä en tykkää tästä yhtään. Neljäs kysymys. Mitä sä keräät? Neljäs kysymys. Mitä mä kerään? Ja tässä tulee ne. Ensiksi leijonat. Niitä on vaan 2, mutta pistäkää kommentteihin, jos teillä on leijonia, koska mä tykkään niissä kauheasti. Ja sitten liskot, sammakot, kilpikonnat, kekot ja yömäs. Niin pistäkää kommentteihin, jos teillä on liskoja. Ja tässä sitten mä keräilen myös tällaisia. Mä oon tosi onnellinen, että mä vaihdoin noin. Ja sitten mä näistä valoista tykkään tosi paljon. Ja kultakalasta ja muista kaloista, että pistäkää kommentteihin, jos teillä on niitä. Ja näitä mä kerään myös. Mä voisin vaikka näyttää nää. Ja pistäkää kommentteihin, jos teillä on näitä. Ei tietenkään samoja, mutta jos teillä on, niin pistäkää. Samanmuotoisia. Ja sitten myös tää. Tää on tosi hieno mun mielestä. Ja sitten nää, joita mä kerään tosi paljon. Varsinkin näitä koiria. Näitä mä haluan ihan kauheasti. Et jos teillä on, niin pistäkää todellakin kommenttiin. Varsinkin jos teillä on noita koiria, koska ne on niin hienoja. Ja niin. Sitten tällaisen mä annoin Iloiselle apinalle. Mutta tällä tai siis tällaisen samanlaisen mulla oli siis näitä 2. Ja moikka!